Hyvää päivää. Siellähän sitä ollaan. Nyt on ripulista vasta selvitty kunnolilta. Puolitoista viikkoa oli. Paska lensi kaaressa, saatana. Tässä sitä ollaan. Hengissä vielä. Ja. Kalassa on koettanut. Kävi minä tänään tuossa pikkusen koettamassa, mutta ei oikein purulla. Se on ihan eri paikkoihin. Nyt ei yhtään samoista paikasta, niin vakiopaikalta, niin ei ole haakin liikenteessä. Se on seuraavassa otettava semmoinen taktiikka, että se on kaijun kanssa vaan lähettävän venneellä pöristelemme ja etittämään niitä pikkukalaa parvia. Niinhän minä itse asiassa tein tuossa. Nyt on vähän samoja paikkoja, sitten kun niin ei ole mitään liikettä ollut siellä, niin silloin se löytää helpolta, kun siellä se on se haaki, missä se on se pikkukalaakki. Ehtii vaan paikkoja, missä sitä pikkukallo on paljon, niin kaiku näyttä, niin siihen vaan heittelemään, niin sieltä niitä yleensä tullaan. Ja nyt kaikki nuo sillä alus, että nuo niin ei mitään, että sitten se on niin huonolla purulla vaan. On se itse asiassa ollut tuolla, mitä kysely, niin merellä ja tuollakin, niin ei ole oikein ollut otilla. Se on niin oikukas kalaa tuo haaki, kun se lypsyy turvan kiinni ja se turpa pyssyy kiinni. Että yhtä oikukas kuin naiset. Naiset välillä. Että. Tuossa tietin tuommoisen mittataran tulla. Teipparit.com, Iisalaamassa mainostumista TKD. Sehän teki samaa mulle näitä pottukoratarrojakin. 110 senttiä pitkä. Yksi mulla on vennessä kiinni ja tämä on liikuteltava malli. Nykyvähän kalastuskilpailussa niin mitta ratkassa. Painolla ei ole mitään merkitystä. Lähes kaikki kalastuskilpailut on nykyään niin, että mitta tai kalojen mitä saatujen yhteismitta, että siellä ei punnita, koska 100-senttinen kalaakki pystyy olemaan, niin 100-senttisiä kaloja jopa niin laihoja on ollut, että 3 kiloa, 3,5 kiloa. Sillä on saattanut joku muu ongelma olla siinä syönnissä, mutta se suottaa niin paljon, hei monta kiloa suottaa heitteen metrihaavellakin niin paino. Että välillä suottaa olla laaha ja välillä pulska, että niin. Minun metrihaaki on, minkä tuosta joesta saa, niin 7-kiloinen, niin se sama haaki suottaa olla syksyllä 10 kiloa. Ei kun siis keväällä. Sitten kun se on mätiin haakenut, saattaa olla vaikka 10 kiloa. Se vaihtelulla on niin paljon niillä se painonnulla haavillakin, että ehkä se mitä ottaa vaan, niin sehän se pitäisi oikeastaan riittää, mutta kyllähän se painokin aina kiinnostaa silloin, kun tullaan möllykkä, niin vielä kun pääsis siihen. Katso, kun saa sen kymppikerhoon pääsis, niin eihän tuo nyt kaakana olisi ennen sitä. Ja kympin kun saisi rikki, niin sitten se olisi jatkossa nyt ihan sama, että ottaisi vaan aina mitaa. Yhden kerran saa sen, pääsis siihen kymppikerhoon. 2 metrihaakkeja sitä on tälle kaavelle suotu, että iso on lähemmäs 9 kiloa jo ollut, että vielä kun kerran saisi tärinä tässä. Vähän lunta, mutta ripeeksi lunta. Lumeala. Mutta joo, että kun vielä kun saisi tälle avovesikaavalle kerran semmoset tärinähaave, että saisi ne kunnon tärinät. Se on vittu, niin kuin olisi vetänyt 40 purkkia ES. Semmoset tärinät tulla, kun saapii kunnon haave. Vittu, siinä kuulee niin. Minä kuulee verivirtaa suonissa ja vittu kalinkka soi. Sieltä soi ja tunnelma on hieno. Mutta sitä tunnetta ootellessa. En tiedä milloin saa seuraavan jakson aikaa, että ei ole kuin 2 minuuttia materiaalia kasassa. Silloinhan se pysähtyi se kerreminen siihen vitun ripulitaattiin. No siitä seuraa, silloin kun saa se 7 kiloa, sen sehän se nyt se on se viimeisin jakso. Niin siitä seuraavana päivänä samalta alueelta siitä sain muutama haave, että siinä on se materiaali, mitä sillä on nyt tällä hetkellä kläjässä, että nyt pitää vain katsoa kaivoa. Ne kestää varmaan tälle kaavelle monta jaksoa ennen suakka.
nipin napin ehkä se 30 jaksossa saattaa tulla tää. Riippuu ihan siitä, kuin nopeasti tämä helvetin talvi tulloo tuolta. Mutta sitten alkaa pilikkimiset ja pilikkimiskaos ja koko ajan jatkuu. Talvi ruvetaan pilkkimään ja näin poispäin. Kyllä. Ei tässä mitään, tämän kummosempi. Pieniä tunnelmia, hengissä ollaan. Vauva syntyy ihan kohta. Se syntyy poika nimittäin, niin se on ihan päivistä kiinni. Vai painoarvio on 4 kiloa. Ihan niinku, ei tiedä milloin se on valmis tappas, että laskettu aika onko 2 viikkoa. Saattaa tulla ihan milloin tahansa. Jännityksellä odotamme, milloinka poika tulee. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.